Mitä vitu Dodge pompa? Jäkää se toinen peli, mikä on vielä pahempi. Sekin on jossain Steamissa. Se on ihan vittu. Pelaa se ilman, että katsomassa videoa. Vittu, se on niin paha! Vittu, mä sydän pysähtyy, kun tulee jumpscare. Tiedätkö sä sen nimeä? Ai mitä? Tiedätkö sä sen pelin nimeä? Ei, mä voin tiedä, että käydään etsiä. Ei vittu! Vitun kova.